uutiset kello 9 toimittaa Monna Tervo. Hyvää huomenta. Palvelualojen kauppojen aukioloaikojen laajentamista tarpeellisena. Ammattiliitto arvostelee kovin sanoin sitä, miten UMAan uusi hallitus on käynnistänyt vuoropuhelun palkansaajapuolen kanssa. PAMin puheenjohtaja Ann Selin. Laitetaan sellainen hintalappu siihen päälle, että se on sitten palkansaajille, jos enemmän pitää leikata, jos me emme tee sellaista yhteiskuntasopimusta kuin hallitus haluaa. Ja näillä spekseillä, jotka meillä on tiedossa, niin sitä ei kyllä tule. Selinin mielestä myös ainainen jankuttaminen kauppojen laajemmista aukioloajoista voitaisiin unohtaa. Meillä on käytännössä jo vapaat aukiolot, että en tiedä, onko sitten hallituksen tarkoituksena luopua liikeaikalainsäädännöstä kokonaan. Sitä me kyllä vastustamme. Muun muassa kauppajätti Keskon johdossa asiat nähdään tyystin toisin. Kauppojen sääntelyä tulee purkaa ja aukioloaikoja laajentaa. Keskon pääjohtaja Mikko Helander. Kaikkinainen kaavoitukseen liittyvä sääntely, sen vähentäminen, purkaminen